Sehän on perjantai jo saapunut Iisalmeen. Täällä olemme Mustan Murjanin kanssa. No, mikä helvetin kohu se on nyt tällä netissä musta tissettä? Mikä maissa torppama, mikä vittu se on se akka, niin... Siellä on nyt silikonnetissä sitä sotaa, että mitkä on paremmat silikonit vai vittu luomut vai mitkä, niin... niin. Se on ihan samaa, minkä kokoiset tissit akalla on. Mitä vitun väliä niillä tisseillä on? En minä niitä tissejä nussi. Kaikilta naisilta löytyy kuule kuitenkin niistä tissistä ne nännit ja... Niitä kun vähän pyörittelyä ja lipassoja ja kielenkäreillä kutittelyä, niin... Vähän se ottaa syttyä se rasia sillä jalakon välissä, että se on ihan samaa, minkä kokoiset ne tissit on. Sieltähän se jalakon välistä löytyy se... Juttu niin sanotusti, että Toinen asia, mikä minua niin kuin naarattaa, niin on se, että jos nainen harrastaa seksiä paljon, niin sitä leimattaa huora. Eihän se mikään huora ole, että sehän hakkaa vain kokemuksia. Niin kuin minäkin harrastan irtosuhteita, näin, se on helppoa. Se on mukavaa, nussia milloin ketäkin, maturata. Että kaikki naiset, muistakaa. Te ette ole huoria, jos naittaa vaikka joka päivä eri jätkä. Se on kokemusten hakemista, sinä haittaa kokemuksia ja näin. Ymmärrän sitä pointtia, että pitäisikö sen naisen olla koko elämä selibaatissa. Ja ehtiä vain yhtä. Ja sitten vittu nussia sitä. Että semmoisten naisten kanssahan minä olen ollut tekemisissä just, että kenenkä sä on nussinut, niin ne on samanlaisia kuin minä, että ne haluaa vaan nussia, eikä sen kummasempaa. Siinä ei oo mitään tunteita, nussittaa, saatetaan kahvit hörpätä, vähän rupaatella, ja se on siinä. Ei mitään ongelmata, ei oo tunteita, ei mitään tunnehöpötyksiä tai mitään, kun nussittaa vaan ja sillä se erää. Se on mukavaa ja hauskaa. Ja meillä kaikilla oli niin mukavaa, jospa olisin saanut olla mukana. Ja meillä kaikilla oli niin mukavaa, jospa olisin saanut olla mukana. Pallit on lattiata vasten. On sulla isot pallit, kun roikkuu lattiata vasten. Niin. Pitää meidän Bruno sulle jossain vaiheessa tyttökoirahommata, niin pääset sinäkin nussimaan. Niin. Tyttökoirahommata on, niin pääset sinäkin nussimaan, niin ei tarvi aina nussia noita leluja ja tyynyjä sun muita. Kuka tullut? Näin. Tuleeko Rosmo? Kuka siellä on? Eikö ollut kettää? Eikö siellä ollutkaan kettää? Joo, ja siinä on päivän ostoksia. 2 purkkia punaista maitoa ja... jogurttia. Hyvää suomalainen arkijogurtti. Mansikka banaani. Näin. Siinäpä ne on ostokset. Mulla on yksi tuttu, joka on just elänyt silloin sitä aikaa, kun on 80-luvulla ollut semmoisen podauksen. Sillä on niinku podauksessa ollut semmoinen kultakaasi ja kaikki on podannut ja näin. Ja sillä on pitänyt näyttää niinku isolta tavalla tai toisella, että se sanoi, että 2 paitoa on laitettu pielikkeen ja villapaitoja ja
iso takki, että näytetään mahdollisimman isolta ja näin poispäin. Ja sitten sä sanoit, että kun on baari, niin mä en nyt sitä ennen otettu pumppi. Kehätyssalilla reinnomassa, veivomassa haavista sun muita, että tuossa näytetään isolta. Ja ulkomailla olleet, niin saatana matkalaukussa ollut käsipainot. Siellä on samalla lailla tuossa hotellihuoneessa veivattu punttia ennen kuin on menty uimarannalle, että on se ollut melekosta. Tää on se ollut melekosta touhua. Ja tämä sama kaveri, niin se on 10 vuotta syönyt sammoa ruokkoa, kannoja ja riisiä. Miettikää, vittu 10 vuotta. Aina sama ruoka, kana ja riisi. Se sanoi, että siihen aikaan niin kuin baari niin pukkeutu niin, että vaikka minkä näköisiä kirkkoja, keltainen paeta ollut ja sitten semmonen joku violetti takki ja ravaatti ja tämmönen, että ne on ollut kuin vappukarnevaaleita, kun on ihmiset on pukkeutunut kuin vappukarnevaaleille, saatana. Mukava nähdä nyt nykypäivänä, minkä näköistä touhua se on ollut, että baarinka ei ole pääsy, jos ei ole pukkeutunut, niin aina on pitänyt olla niin kuin siisti pukkeutunut ja nappaskengit jalassa, että tennarit jalassa, että baarin pääsy, että aina on pitänyt olla siisti puhattu. Pitäisiköhän ensi kerran laittaa baarin keltainen kaaluspaita ja semmoinen violetti puvun takki. Vittu, punaiset housut. Perjantai-runo. Tuulen viima. Tunnetko tämän vitun kiiman? Jalkoisi väliin tulen. Laskeudun satamaasi. Satamaasi uin kuin pieni kärppä. Kiima. Kiima. Kiima.